on valtakunnallisen maanpuolustusjuhlan seppeenlaskutilaisuuteen. Olen Rikku Tenhonen, Turustakolkilla hallituksen jäsen, ja johdan tämän tilaisuuden. Tilaisuuden kulku on seuraava. Komennolla lasketaan seppele. Sotilasasuiset tervehtii seppelettä viemällä käden päähineeseen. Siviiliasuiset miehet ottavat hatun pois päästään. Seurataan seppelettä katseella. Seppeleen laskun jälkeen, kun seppele tarttuu pelaantuohon miekka käytävälle, lopetetaan tervehtiminen ja viedään lakit päin. Lasketaan seppele. Jyväskylän yliopiston juhlasali. Tilaisuus on päättynyt.